Team Rynkeby on eurooppalainen hyväntekeväisyystiimi, joka pyöräilee joka kesä Pariisiin varojen keräämiseksi sairaille lapsille. Tänä vuonna mukaan pyöräilemään ovat lähdössä Koksassa leikatut Tarja ja Jukka. Seuraamme molempien matkaa kohti Pariisia. Jukka Lylykorpi, 50 vuotta. High Peak Finland Oy on mun työpaikka. Liityin Team Rynkebyn joukkueeseen voidakseni harjoittaa hyväntekeväisyyttä ja kohottaa omaa kuntoa 50-sen merkkipaalun johdosta. Tämä oli kyllä ihan hetken mielijohde, että mitä antaisi itselleen 50-lahjaksi, että sillä olisi jotain merkitystäkin. Päätin antaa matkan Pariisiin ja tällä kertaa se tehdään polkupyörällä ja hyväntekeväisyys kohteen hyväksi. Eli 2,5 vuotta sitten, kun leikkaukseen päädyttiin vasemman lonkan puitteissa, niin silloin röntgenlääkäri lausui, että molemmat lonkat ahtaita ja kuluneita. Ja vasen vasta oirehtii. Ja nyt se vasen on siis tehty 2 vuotta sitten. Mä en mistään muusta muista, että mun lonkkaa on millään muotoa operoitu muuta kuin suihkusta tullessa siitä arvesta. Leikkauksen jälkeen liikunta on sisältänyt niitä vanhoja lajeja. Tennistä, golfia, padelia, jonkun verran maastopyöräilyä. Ehkä semmoiset rajummat lajit on jäänyt pois iänkin takia jo. Kaikki on pystynyt tekemään, mitä on halunnut. Enimmäkseen siinä on ollut pallo mukana ja se on urheilua, missä tulee kunnon hiki ja saa kunnolla touhuta ja pelata. Pikkusen on vältellyt semmoista pitkäkestosta, ikäänkin sopivaa tämmöistä peruspohjakuntoa ja peruskuntoa parantavaa liikuntaa. Ja se oli yksi syy, sit, minkä takia mä tähän Team Rynkeby-hommaan lähdin, että tässä varmasti rakennetaan se peruskunto ihan pohjilta asti. Pitkäkestoisesti ja rauhallisesti. Nyt sitten reenataan kovasti. Tällä hetkellä mennään semmoista 3-4 kertaa viikossa. Odotellaan, että ne meidän pyörät saapuisi ja päästä sitten jäästä ja lumesta eroon täällä Suomessa ja päästäisi tuonne paanalle. Ja sitten ne harjoitusmäärät tulee vielä lisääntyyn. Ja me on niin kuin jokainen jäsen on sitoutunut polkemaan 2,500 kilsaa ennen Pariisiin lähtöä. Ja se tapahtuu nyt sitten lumien lähdön ja juhannuksen välissä. Tuolta selästä löytyy ensi kesän reitti. En tiedä yhtään, mihin ne on ryhtynyt, enkä tiedä, miten siitä suoriutuu. 8 päivää, 8–10 tuntia per päivä pyörän selässä. Jos en ole nyt ikinä pyöräillyt 8 tuntia, niin pikkusen jännittää. Ja tietysti mua jännittää se, että miten toi toinen ahdas ja kulunut lonkka sitten kestää tässä mukana. Mutta jos joku sopii sitten tämmöiselle lonkkapotilaallekin, niin se varmasti on pyöräily.